Viirun tavarajahti on hauska ja erilainen muistipeli, jossa seikkailevat saduista tutut Viiru ja Pesonen. Viirun tavarajahti sisältää 4 isoa kuvalaattaa, koottavan pelilaudan, 20 kuvallista Viirun tavarakiekkoa ja 20 tyhjää viirukiekkoa. Pelin tavoitteena on kerätä ensimmäisenä 5 viirukiekkojen alta löytyvää asiaa, jotka löytyvät myös pelaajan omasta kuvalaatasta. Ennen pelin aloittamista kootaan pelilauta ja asetellaan Viirun tavarakiekot pelilaudalle. Muista laittaa viirupuoli ylöspäin. Jokaiselle pelaajalle jaetaan oma kuvalaatta. Pelilaudan jokaiseen kulmaan asetetaan tyhjät viirukiekot. Porukan nuorin aloittaa pelin ja vuorot kulkevat myötäpäivään. Jos viirukiekon takaa paljastuu tavara, joka löytyy pelaajan kuvalaatalta, hän saa pitää kiekon. Sitten hän asettaa tyhjän viirukiekon pelilaudalle siihen, mistä hän äsken otti viirukiekon pois. Jos pelaaja kääntää tyhjän viirukiekon tai tavaraa ei löydy pelaajan kuvalaatalta, vuoro siirtyy seuraavalle pelaajalle. Psst! Yritä muistaa, mitä äsken käännetyssä kuvalaatassa oli, vai oliko se sittenkin tyhjä? Pelin voittaa se, jolla on ensimmäisenä koossa 5 tavaraa. Aivan pienimmät pelaajat voivat pelata peliä ilman tyhjiä viirukiekkoja, jotta muistaminen olisi helpompaa. Näin kiekot vähenevät pelilaudalta ja pelin kulku nopeutuu ja helpottuu.